Hallituksessa olleet puolueet kokoomus, keskusta ja vihreät väittää, että meillä ei ole varaa. Ei muka voida korottaa perusturvaa, palveluista on muka pakko leikata. Ja arvonlisäveroja, joita maksaa kaikki niiden pieniä keskituloiset, pitäisi nostaa. Älä usko. Meillä on vaihtoehtoja. Valtion talouden vaje on aiheutettu poliittisin päätöksin ja se voidaan myös korjata poliittisin päätöksin. 90-luvun laman jälkeen tuloveroja on laskettu yli 12 miljardia. Siitä ovat hyötyneet eniten suurituloisimmat. Työnantajalta poistettu Kelamaksu maksaa meille vuosittain 1 miljardi euroa. Se on palautettava, kuten myös poistettu varallisuusvero. Pääomatuloista ei makseta senttiäkään kunnallisveroja, jotka ovat kuitenkin juuri niitä veroja, joilla meidän kaikkien julkiset hyvinvointipalvelut rahoitetaan. Suurituloisille annetut miljardien veronalennukset eivät ole missään suhteessa siihen, että meillä on jo 900 000 köyhää ja perusturva on laskenut EU:n keskitason alapuolelle. Tarvitaan perusturvaremontti, noin 200 euron korotus pienintä eläkettä saaville, työttömille, isyys-, äitiys-, vanhempainpäivärahoja saaville. Myös opiskelijat on otettava yhtenäistetyn perusturvan piiriin. Kokonaishinta perusturvaremontille, noin 1 miljardi euroa, on pieni hinta siitä, että 100 000 ihmiset nousevat köyhyydestä.